vai historian kirjailijat vääntelehtimään? Nyt seuraavaksi lavalle siis nousee Teatteri Hyökyvuoren Kauneimmat helmet, Sirkku Laurila ja Riitta Teikari. Ja sitten vastapainoksi vähän tavallisemman näköisempää, eli Pekka Jonsson ja Pasi Saarala. Olkaa hyvä. Niinpä niin, kuulemme ensin otteita viime kesän menestysnäytelmästä Kultainen Ankka. Tekstejä on Aaltosen ohella lauluihin kirjoitellut espoolainen runotaiteilija Heli Naskali. Ensimmäinen laulu on nimeltään Porkkala valssi. Se kuvastaa syksyllä 1944 ja evakkoon joutuneiden tuntemuksia. Porkkalan rantaan kuin puukaisteen. Naapurillani oli muuten tapana sanoa, että sitä vettä on melottava, jota kanotin alla on. Seuraava laulu liittyy nimenomaan hänen ajatusmaailmaan. Veden sylissä. Mukana
ihminenkin pesä kohtalo. Tämän näytelmän nimikkolaulussa Kultainen ankka on 2 solistia. Ensimmäisen säkeistön J.V. Stalin. Hänen inhan roolinsa tulkitsee Pasi Saarelma. Ja toisessa säkeistössä sitten Kekkosen voiton riemua. Sitten siihen tulee Pekka Jonsson sitten. Ja tätä venäjänkielistä kertosäettä Zolota ja Utka tähdittävät tietysti Tunnelityttö-triosta tutut Anna-Liisa ja Porkkalan laulusirkku. Saamme aivan mallimaa, vieläkin jossa käydä sallitaan. Katsomassa miten aate kasvaa, kun punakoneen akselia rasvataan. Minun sitten pannaan suunnat pakettiin, tarttua en voi vielä jätin rakettiin. Lopulta sen keksin tiesin vastauksen, kaiken takaa aika kultainen. Sata ja uhka, operaatio on mitä saisin. Sata ja uhka, Suomen tien nousin palaisin. Sata ja uhka, operaatio on mitä saisin. Sata ja uhka, miksi enää vähän palaisin? Sai meistä oivan mallimaan, ryssänkin jossa käydä sallitaan. Katsomassa miten toimii vapaa maa, sen kohtaloa urhoin myötä tapaamaan. Saatu liitsuhnaa siistin pakettiin, nyt aika on äläytyä shakettiin. Stalinikin pilvet päällä myöntää sen, nyt meni ankka kultainen. Sanotaan ja uhka, ei Porkkalaa me saatiin vihdoin takaisin. Sanotaan ja uhka, ei syttynytkään punavalaisiin. Sanotaan ja uhka, ei Porkkalaa me saatiin vihdoin takaisin. Sanotaan ja uhka, on steinikin taas mitä kanoisiin. Kiitos Hyökyvuori, kiitos prinsessaosasto ja taiteilija Saarelma. Te voitte lähteä hetkeksi vaikka katsomaan, mutta Pekkaa me ei päästetä vielä pois. Sisäpiiritiedon mukaan tämä seuraava kappale on suunnattu tietyille henkilöille, mutta enpä kerro kenelle. Hei, ei se noin mennyt, juman kekkaa. Tää lukee tälleen, että taiteilija Aaltonen tunnetaan myös luonnon ystävänä. Joo, ja sit se sanoi, että hänellä on pitkään ollut huolena tämmöinen ympäristösaastuminen ja sitten tämmöisten herkimpien eliölajien asteittainen katoaminen. Ja siihen kuuluu ihan eri laulu. Se on toi kevät ensin kun kaivas eikä ei likat mihinkä mennä. Sopiks tälleen? No hyvä näin. No niin. Kevät ensin kun kaipaus. Enkä mä enkä me minnekään. Ei niin. Kevät
ensimmäinen, päätänsä aurinkoon kohottaen, urosti vilkuilee ympärilleen, jotakin kuin odottaen. Kultaista kukkaa pian täynnä on maa, konsertin suloisen puut puhkeaa. Urokin vapaana jäistä jo käy, yhtä vain vielä ei näy. Missä on ystävä kevään, loppujen nuuski ja muut? Missä on vesikko, kyseli esikko, koskenkin nää padotut. Miksi näin yksin mä herään, miksette vastata voi? Perhoset, kerttuset, niityn muut kukkaset, katseensa maahan päin noin. Kesällä esikko ensimmäinen, kipinää toivon vielä elätellen. Uroa hiljaista tuijottaa vain, pintasen liipupeinain. Vierelle viimeiset pudottaa sen, siemenen hentoiset kuin kyynelee. Pilvetkin itkevät ymmärtäen, jos kukka on yksinäinen. Missä on ystävä kevään, loppujen nuuski ja on? Missä on vesikko, kyseli esikko, koskenkin mä padotun. Miksi näin yksin mä herään, miksekei vastata voi? Peroset, kerttuset, niityn muut kukkaset, katseensa maahan päin noin. Syksy vei esikon ensimmäisen, niin kuin myös jokaisen kumppanin sen. Routaisen peiton taas ylleen saamaan, lehtensä pudottaa. Haaveillen hauraassa jääkehdossaan, esikon siemen ei aavistakaan. Kenties jo keväällä vuoro on sen, olla esikko viimeinen. Poissa on ystävä kevään, leikit sen leikitty on. Poissa on vesikko, kohta myös esikko, vauhti on arvaamaton. Vastuuta piileskelevää, ihmiseen luottaako voi? Perhoset, kerttuset, niityn muut kukkaset, katseensa sivuun päin noin. Vastuuta piileskelevää, ihmiseen luottaako voi? Perhoset, kerttuset, niityn muut kukkaset, katseensa sinuun päin noin. Rakas Sirkka, mä en pyydä sua nyt tänne lavalle hakemaan lahjasi, koska mä haluan muistuttaa sua ennen kuin aloitat illan juhlinnan, että sulla on huomenna rankka päivä. 6:00 meillä alkaa harjoitukset, jossa sun pitää illalla, niin illalla, ohjata, aivan oikein, muitakin huomioita, ohjata Teatteri Hyökyvuoren näytöstä. Ja sen takia me ollaan päätetty, että me annetaan meidän lahjamme sulle vasta siellä kotiseudulla Paimiossa. Nimittäin
Ilkan syntymäpäivän kunniaksi koko meidän teatteri lähtee Paimioon esiintymään. Ja Ilkka maksaa! Jatkuu. Siellä nähdään Ilkka. Voin järjestää pari lippua penkin alta, jos joku vielä tahtoo Paimioon, että ottakaa allekirjoittamisen yhteyttä, jos teillä vielä lippu on saamatta. Nyt tulee sitten se spiikki, mikä on teille jo tuttu, että kiitämme Hyökyvuoren prinsessaosastoa sekä taiteilija Saarelmaa koskettavista tulkinnoista ja pyydämme heitä siirtymään yleisön puolelle. Ne meni jo. Raikuvien aplodien saattelemana. Sitä vastoin Pekka Jonsson jatkaa vielä 2 kappaleen verran. Sisäpiiritietojen mukaan salissa istuu 2 henkilöä, joille seuraavat laulut on kohdistettu ja omistettu. Mutta älkää kuvitelkokaan, että minä paljastaisin teille, ketkä ovat nämä 2 upeaa naista ja mitkä on heidän osoitteet tai puhelinnumerotietonsa. Pekka Jonsson esittää ensiksi Asinkultavan laulun ja sitten Uni prinsessa. Tein lasin kultavan laulun, älä luule, että voit sen alta paeta, siihen jäät. Ja siinä aina soi, ja laulu, jonka laadin, oli aivan sanaton. Olet kaunein, mitä tiedät. Olet kaunein, mitä on. Tein lasin kultavan laulun, joka huomaat tajuat, se vaimentaen vahvistaa. Suven äänet ihanat, veden solinan, airojen kohahtelun ja suhinan kaislikon. Olet kaunein, mitä tiedät. Olet kaunein, mitä on. Vasta aamun on kosteama, hiljaisuus metsässä kulkee. Kettusen konsertti vaimetassa, vaiti lehtensä yövilkka sulkee. Kasvoillain vieläkin tunnen mä sen, äänesi vierelläin kuulen. Ystesi pehmeän kosketuksen, se vain leikkiä höysen on tuolen. Tunteni prinsessa milloin, valvein sun kohdata saa. Kanssasi kulkea illoin, luokse haavista täyttyvän maan. Uskasta aamun on kosteamaa, hiljaisuus metsässä kulkee. Kerttusen konsertti vaimetassa, käytiin lehteen.
metsä vilkas sulkee. Seuraavan spiikin oikein. Seuraavat 4 laulua ovat syntyneet sitten kuoromatkojen tunnuslauluiksi, ja Dominantteja johti jo ammoin vuonna 1992 Pietarin matkalla Silo Poskinen nuorokainen, jonka nimi oli Seppo Murto. Niinpä matkalaulun Murto eremitaasiin tulee meille esittämään tarvittaessa milisinkin rooliin vääntyvä kirkkonummelaistaiteilija Pasi Saarelma. Laulussa kun on sellaista raamatullisia sfäärejä hipovaa symboliikkaa, Pietari ehtii kieltää 3 ennen kuin kukkonen laulaa. Ja tämä on sitten Jenkkasen tekevä soharuri. Murto Pietari ja Kukkosen Kalle, dynamenttia työksi oven alle. Osui sattumalta juuri silloin paikalle, iltapartio milisin. Murto Pietari ja Kukkosen Kalle, käsiraudoissa vietiin asemalle. Risti kuustelu kummallekin konnalle, heti paikalla alettiin. Sappermentti, sinä finski koira, sinä paikalla oli sinä tunnustaa. Testamentti sinä tehdä voilla, jossa Ulma aiko Moskovaa. Mutta Pietari, hän kieltä taisi niukasti, siksi suunsa hän kiinni piti tiukasti. Mulle turhaan siinä sä mahtailet, on Pietarin vastaus te. Ensin sammui tutkintalamppu, sitten alkoi heilua pappu. Liekö tuomio lyijy vai hamppu? Pohti Kukkonen itsekseen. Lensi nurkkaan jo Pietarin hammas. Kallemäärä kuin vuohittava lammas. Kestä perkele miehen lailla vammas. Hoitui Pietari toverilleen. Sappermentti, sinä finski koira, sinä paikalla oli sinä tunnustaa. Testamentti sinä tehdä poira, jos se Ulma aiko Moskovaa. Mutta Pietari, hän kieltä taisi niukasti, siksi suunsa hän kielsi pari tiukasti. Vaikka kuinka se meikäläistä ukkailet, on Pietarin vastaus niet. Kalle kouransa yhteen jo liittää, sitten luojansa kitkerästi kiittää. Mulle mustelmat alkaa jo riittää, päästä poikasi tuskistaan. Koska pullollakaan näitä ei lahjo, tuumi Pietari kun kuumennettiin ahjo. Huusi Kukkonen, oot sä täysi kahjo, nehän alkaa meitä ruskistaa. Sappermentti, sinä finski koira, sinä paikalla oli sinä tunnustaa. Testamentti sinä tehdä poira, jos Ulma aiko Moskovaa. Mutta Pietari, hän kieltä taisi niukasti, kun Kukkonen kiipile tiukasti. Mulla turhaan siinä se mahtaile, on Pietarin vastauskin. Mutta samassa lauloi Kukkonen, koulu Venäjällä julki koko totuuden. Murto Pietari, kun hän sai kuulla sen, hän kääntyi pois ja itki katkerasti. Mitä opettaa meille tarina tää? Älä idässä koskaan sä kiinni jää. Ja jos jäät, on silloin sangen tärkeää. Sä että kaiken kiellät loppuun asti. Tästä triita! La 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 la.
Tässä vaiheessa iltaa esittelemme illan orkesterin. Olettekin ihmetelleet varmaan, kuka se kolmas Ilkka kutsukortissa on. Bassotaiteilija Ilkka Hanski. Rummuissa sitä vastoin on mies, jonka rinnalla Pönttövuoren tunnelinkin rytmitaju kalpenee. Hän on nimeltään Kari Storkovius. Ja viulua vinkuttaa, kuten luottokorttia, Nikke Ratsinski. Kitaraa ja välillä myös kitarisaa värisyttää Pasi Saadelma. Ja pianon ja harmonikan ääressä on mies, jolla on vain yksi vasen käsi, Kimmo Mattila. No niin, mennäänpä eteenpäin. Uudessa-Seelannissa kukoistaa ikivanha maorikulttuuri, joka innoitti Ilkka Aaltosta Dominanten Oseanian kiertueella 1991. Paikallisten hevoskilpailujen yhteydessä syntyi laulu Maori On. Tämän väkevän ja hieman tallintuoksuisen Maori-rallin on lupautunut laulamaan lipeäkielinen juontajakollegani Ilkka Pollari. Ilkka, ole hyvä. Mikrofonit. Maori on, Maori on. Voi ruunat mennä juosten Borneoon. Tavaton on tarina, se mulle kerrottiin. Kun matkallani poikkesin minä Uuteen-Seelantiin. Siellä kohtasin minä kerrassa kumman hevosen. Niin unissa oli joka hevotamman tulisen. Ei lopukka tää ollut mikään hevosadonis. Ja parhaat terän vuosista on vienyt kannamis. Ei kerskua hevo voi myöskään naamataulullaan. Usko pois, pisteet kotiin kerää laulullaan. Maori on, Maori on. Voi ruunat mennä juosten Borneoon. Orhit iltaisin kun ulos lähtee hummaamaan. Jää vanhan herran laulu vielä soimaan korvissaan. Näin yössä tasatahtiin ne mennä jolkuttaa. Ja epäilyksen rinnassa jo alkaa kolkuttaa. Telmissä kavio jo loita kohottaa. Eräs uljas ratsu heittää mitä rauhoittaa. Vaikka ammojen alaluomet se saakin kastumaan. Niin tonko Polle vanhus enää pystyy nojaa. Maori on, Maori on. Mennä juosten Borneoon. Jääköön aamun sumuverhon taakse salaisuus. Onko Pollen tilastoissa merkintä taas uusi? Ei muuta tiedetä koskaan kai tästä kaakista. Mut vansat firmat nurkaisee se kyllä laakista. Tää tavaton on tarina, se mulle kerrottiin. Kun matkallani poikkesin mä Uuteen-Seelantiin. Siellä kohtasin minä kerrassa kumman hevosen. Unissa oli joka hevotammat tulisee. Maori on, Maori on. Voi ruunat mennä juosten Borneoon. Maori on, Maori on. Ruunat mennä juosten Borneoon. Maori on, Maori on. Voi ruunat mennä juosten Borneoon. Floridan kiertueen yhteydessä 1993 vuonna teekkarikuorolaiset joutuivat todelliseen testiin. Disney Worldissa oli laulu vastaan luvassa ilmaiset rannekkeet kummitusjunan. Todettakoon, että jotkut kuoron autoista palkittiin keikan jälkeen junaan töihin koko kaudeksi.
Nyt tulee laulu nimeltä Mikki-testi Disney Worldissa. Sävel John Fogerty, sanat Ilkka Aaltonen, mikrofonissa juontajakollegani Pollari. Mikki-hiiri suuri kauhu, sarjakuvaroistojen. Mutta miten kaikki oikein alkoi, nyt saan kuulla sen. Poliisin Ankkalinnan kesäduunipaikan sai. Mutta koeaika ehdoin totta kai. Hän Minni-hiiren ensi töikseen tueksi huumeryhmää toi. Tietää se tarkkaan mille mikin luoksahdella voi. Jo ennen kuin sai ees Eurooppa kuulla koko Disneystä. Mikki tiesi miten tehdään bisnestä. Simo Sisu tunnusti vihjeen kalliin, annoit jatkaa samaa malli. Ennen kuin Mikkiä pestattiin, häntä kuukausikaupalla testattiin. Ennen kuin Mikkiä pestattiin, häntä kuukausikaupalla testattiin. Ei kun testattiin. Harrisburgin voimalassa saatiin aika muoto uusi. Tuumi Mikki, mutta tässähän on oiva tilaisuus. Hän neuvokkaasti muotokohdan tukki vihikoirallaan. Ja hurraa! Huudot oli jälleen paikoillaan. Sai lehdistökin pian kuulla urheasta hampasta, joka piti kynsin hampain kiinni plutoniumsauvasta. Ja vaikka Mikki osuutansa hieman vähätteli kai, koira loppuliäkseen uuden nimen sai. Sisusi vain puhuu, mitä siitä? Vielä eivät näytöt riitä. Ennen kuin Mikkiä pestattiin, häntä kuukausikaupalla testattiin. Ennen kuin Mikkiä pestattiin, häntä kuukausikaupalla testattiin. Sai Mikki-hiiri vihdoin viimein riittävästi mainetta, kun musta Mikka lieventeli taannon nestepainetta. Käsiraudat silloin takapäin, yllättäen sanoin naks. Ja Pekan olo muuttui paljon kurjemmaksi. Asemalle sitten tultiin, musta Pekka nolotti. Ranteet vaikka heilui vapaina, niin silti kolotti. Hänen saattajansa tuntui seuraavan yllättävän kiltisti. Mikki riemmistään kuin hiukan tempoili. Simo Sisu piippu jo kirposi suusta, voisitko alkaa marraskuusta? Ennen kuin Mikkiä testattiin, häntä kuukausikaupalla testattiin. Ennen kuin Mikkiä pestattiin, häntä kuukausikaupalla testattiin.
sitten sellaista. Ja neljäs, olisikohan mä täällä näin, joo. Neljäs matkalaulusta syntyi sitten Färsaarin pohjoismaisessa kuorosymposiumissa kai 1990. Ja varmaan tämän jälkeen ymmärrätte, miksi saarten nimi on suomeksi Lammassaaret. Kappaleen tulkitsee erikoisella äänenmuodostuksella taiteilija Ilkka T. Laurmaa. Färsaaralainen kieli muistuttaa pahasta kurkkutulehduksesta kärsimään ihmisen puhetta. Kuten tunnetusti täysillä tehtäviinsä paneutuva Laurmaa on tätä esitystä varten istunut viikon pytyssä, jossa on jäävettä. Kuuliko sä, Ilkka, sitä, että se voi olla, että ei se olekaan toi jätkä, nimittäin täällä kanssa sanotaan sille, että mahdollisesti monitajutturi Jukka Vaari esittää tämän kappaleen, että loppujen lopuksi joku sen esittää, joku yleisön joukosta tänään esittää tämän kappaleen nimeltä Pyhä paikka. Joka tapauksessa näppylätaiteilija Kimmo Mattila ja hänen liikkuvat sormensa ovat säästyksessä. Me jätämme tämän pyynnin nyt vapaaksi ja joku teistä sen esittää. Se oli Pyhä paikka ja joku. Mukavaa. Pohjoisella Atlantilla saariryhmä on. Mimahtainen ei ihmismäärällään. Mut yksi seikka täällä oppivallan mahdoton on lampaita paikka väärällään. Mä sattumalta kerran näille maille seilasin ja maalaistalon päädin heinäittämään. Mut yhden kummun sinäks, kun ottaa meinasin, ei isäntämme tullutkaan mua kiittämään. Kuulkaas hei, on siinä pyhä paikka, se leikkaamatta jää. On siinä ensi kerta, tiedätkään. On siinä pyhä paikka, nyt koita ymmärtää. Näin kertoi mulle saaken poika tää. No tottahan mä tilanteen koht sillään oivalsin. Tai ainakin mä silloin luulin näin. Ja kunnioittaa muistojansa tahdoin tietenkin, niin vaiti seistin hetken. Kuulkaas hei, on siinä pyhä paikka, se leikkaamatta jää. Seisot katsomassa juuri mamma partnerin. No jo on pyhä paikka, ja mitä sanoi tää? Se sanoi, että Bää, bää, bää. Se sanoi, että bää, bää, bää. Se sanoi, että bää, bää, bää. Loistavaa. Kuten useilla 50 vuotta täyttävillä päivän sankareilla, myös I. Aaltosella on sukulaisia. Voisi luulla, että musiikkia harrastavien ihmisten kaikki omaisetkin ovat musikaalisia, mutta todistamme nyt, ettei kaikkiin uskomuksiin ole aina uskomista. Siis päästämme irti Ilkan nuoremman veljen puusta riittävän kauas pudonneen Juha Aaltosen suoraan Espanjasta. Bienvenidos el hermano alegre de los cristianos. No niin, nyt päästiin sitten itse asiaan. Tiesittekö muuten, että veljeni Ilkka, hän aloitti esiintymisuransa 70-luvulla akselilla Sauvo-Paimio, eli sieltä noin kivenheitto Turusta. Ja ensin hän oli legendaarisen Illusion heavy-bändin kitaristina, sitten myöhemmin
vähemmän legendaarisen, mutta aika sympaattisen humppabändin Kimaran hanuristina. Liekö sitten ollut noilta ajoilta lähtöisin tämä laulu, jonka kohta kuulette, nimittäin tämä liittyy turkulaisuuteen, vanhaan pääkaupunkiin. Tarina kertoo turkulaisesta basistista, eli ehkäpä jostain hänen entisestä kollegastaan 70-luvulla. Joo. Turkulainen basisti, niin tukevan oloinen, naisen sievän retkahti, poika poloinen, vasta rakkautta sai. Totinen muusikko, ja eipä aikaakaan kun kai viali nuorikko. Noi tuure, niin suuret on tunteeni mun. Mä meinaan sua kohtaan, tää naimisiin kai johtaa. Oi kulta, lyö tulta mun syömmenikin. Me voitais mennä pitemmällekin. Eikö totta? Niinpä niin. Turkulainen basisti, tukevan oloinen, naista sitten kosaksi, poika poloinen. Häitä pian jo vietettiin ja valatkin vannottiin. Ja tanssin jälkeen ajettiin yksi yyteriin. Vieläpä Kimmo Soolo. Nimittäin siis kävi niin, että motellipihassa nimittäin näin, että motellipihassa basisti, tukevan oloinen, hamen alle hiutti kätensä känsäisen. No tuuret niin suuret on halut myös mun. Mut aktia mä kaivan ehtaa, autossa en enää vehtaa. Kulta sain sulta jo sormuksenkin, et me voidaan mennä pidemmällekin. Yeah. Turkulainen basisti, tukevan oloinen, auton oikeis käynnisti, poika poloinen. Ja hän sikpaansa mulkas siinä sompaillessaan, että ajetaan saman tien sitten vaikka Kokkolaan. Niin muuten, lahjoja on tänne pyydille tulvinut jo tuostakin ja ehkä vähän liikaakin. Siitä huolimatta en voi olla pyytämättä jälleen kerran paikalle veljeni Ilkka Aaltosta, irrottakaa hänet kaaleista. Ja samalla pyydän paikalle hänen lähisukunsa, hänen vanhempansa, tai ainakin osan heistä, hänen lähisukulaisia. Nimittäin täällä on pieni muisto, ja se liittyy jollain tapaa tähän äsken laulettuun lauluun. Eli Ilkka, ole hyvä, nouse lavalle. Ja sitten suvun ja kylän miehet, olkaa hyvät, seuratkaa häntä sen pikkupaketin kanssa. Joo, otettaisiko biisi vaikka uudestaan, mutta nyt olisi vähän rekvisittaa. Ei ole totta. Haluatko mikrofonia? Sovitaanko kuitenkin, että paketteja ei ryhdytä avaamaan eikä näitä nyörejä helpottamaan, että vilautanut vaikka vähän sitä otekaulua tuossa ihmisille ja vaikka sitten myöhemmin tuolla baarin puolella näpytellään sitä enemmän. Turkulainen basisti on luultavasti tulevaisuudessa tuon näköinen. En tiedä sitä käykään muuta samassa vaan. Noin. Kiitoksia kylän miehet ja lähiperhe. Kiitoksia Ilkka. Ota toki tuo paketti mukaan ja mene tuonne penkille. Nyt on aika lailla otettu. Ette te nyt ihan vähällä pääse, nimittäin
Meinaan laulaa vielä toisenkin laulun. Joo, tässä oli nimittäin jo aikaisemmin puhetta, että veljeni on luontoaiheinen ja hyvin herkkäsieluinen henkilö. Hänen lauluissaan esiintyy monia Suomen salometsien eläimiä, lintu- ja kasvilajeja, ja huomatkaa, hyvin usein lajilleen tarkasti määritettynä. Esimerkiksi Porkkalassa ei herätä minkä tahansa pikkulinnun lauluun, vaan höyhen vekkarina toimii nimenomaisesti lehtokerttu, Sylvia Borin latiniksi. Pikkuhummereiden upeasta laulusta huomasitte, että siellä oli pöllö lensi miehen pään yli. Kyseessä ei ollut mikä tahansa petolinnun ahteri, vaan nimenomaan piilopöllön ahteri. Ja sitten varmasti kaikille on tuttu kasvi- ja sieniaiheinen laulu Ryymätkääpästä ja Naitatista. Nyt tänä iltana tämä kaunis balladi saa seuransa toisen sieniaiheisen kappaleen. Siinä päähenkilönä toimii Kirkkonummen Salomailla esiintyvä harvinaislaatuinen nahkalakki, joka erikoisen ulkonäkönsä lisäksi osaa myös soittaa haitaria. Hyvät naiset ja herrat, hyvä veli Ilkka, Porkkalan viihtykääpä. Ei se vielä mennyt. Pitäisikö oikealla puolella? No niin. Ennen kuin haukuitte kitaran soundin, niin tämä on muuten sitten talosta lainattu. Kun Korson yllä alkaa ilta hämärtää ja ministerin bussin perävalot häviää, niin kannon päähän yksin jää. Viihtykääpä kurttuineen. On kääpä kotikelon paimiossa jättänyt, ja stadin herrat paukuttavat selkään kättänyt, alle yön jos onkin mättänyt. Viihtykääpä kurttuineen. Jos Kirkkonummen lehteen musta läntti tarvitaan, tai Lauttasaaren salakaato tulee paljastaa, niin parenteesin partaveitsi laittaa tulemaan. Näin kääpä kansa nauratti. Jos Kirkkonummen lehteen musta läntti tarvitaan, tai Lauttasaaren salakaato tulee paljastaa, niin parenteesin partaveitsi laittaa tulemaan. Ja kääpä kansaa nauratti. Tämmöstä se on. Ei aikakaan kun kääpä oman roolin rakastui, ja viihten uomaa vastavirtaan niin kuin lohi ui. Tuskin koskaan turhautui. Miksei elämään vois mennä soitellen, semminkin kun huumorilla lainat hoitelen. Mä hekavitsin tyngällä taas voudin voitelen, ja itseäkin naurattiin. Jos sotaan, miksei elämään vois mennä soitellen, semminkin kun huumorilla lainat hoitelen. Mä hekavitsin tyngällä taas voudin voitelen, ja itseäkin nauratti. Näin tuli kääpä. Niin kuin tiedätte, hyvät naiset ja herrat, kääpät ovat hyvin sitkeitä ja pitkäikäisiä. On kääpä 50 vuotta taitojansa hionnut, ja ihmisellä on harmautta aina kironnut, vaan eipä ole langennut. Viihtykääpä kurttuineen. Kun metsän yllä alkaa ilta hämärtää, ja savusaunan takaa kuu kuin juusto möllöttää, niin lauteilla hetken levähtää. Viihtykääpä kurttuineen. Melkein vähän yli, mutta yritetään. Päätetään, että ooppera olisi taidemuoto, johon Ilkankaan rahkeet eivät ole riittäneet, mutta tämäkin myytti murretaan tänään.
Ilkka Aaltonen on kuin onkin säveltänyt täysimittaisen 3-minuuttisen oopperan, josta kuulemme nyt herkullisimman aarian. Ja esittäjäksi tulee ei enempää eikä vähempää kuin Korpiloukon Topi, taiteilija Sauli Tiilikainen. Saulia säestää Sata-Hämeen lahja muun Suomen musiikkielämälle Kimmo Mattila. Sen karhon! Katso Riika, mitä lammen rannalta löysin. Penkkaa mukaan, niin paljon tehdään missä minun. Huomenna vasta toi koneen. Otetaan siis Ilkka Aaltosta. Ei miestä tuskin usein naistakaan. Etun nimen luulis olevan, ei ole naistakaan. Poikkeussääntö löytyy numeroista ilman tilastoon. Esimerkki siitä ystävämme Anna Mäki on. 7-vuotiaana Anna kansakoulun aloittaa. Etupenkkiin hänet ristissä hän oitis istahtaa. Opettaja karkuun pyytää lapsen nimen kirjoihin. Kuuluu ääni hento alta suuren silkkirosetin. Toisti opettaja kysymyksen nyt jo ankaran. Koko koulun silmissä sai heti maiden hankalan. Teini-ikäisenä Annakin jo pääsee tansseihin, niin kuin muutkin tytöt poikiin katsoo silmin kaipaaviin. Joko tänään tapaan prinssini, näin Anna haaveilee, kielon kutsuisena eturivissä taas hymyilee. Pojan suosiosta viehättävän Annan kilpailee, kanssa komeimman hän kohta parketilla liitenee. Ylkä esittelee itsensä ja melkein ehdottaa. Anna kavalierin korvan kiihkeästi kusittaa. Anna, poika askeleissaan kohta se on. Anna, tyttö hämmästi nyt parketille yksin jäädä saa. Arvattekin Anna koskaan miestä saanut ei. Vuodet vieressään rosetin ja kielon tuoksun vei. Pelkkä nallekarhu iltaisin kun häntä nukuttaa. Mietti Anna, ehkä työhön voisin murheet Ikääntyneen Annan arvo vihdoin viimein
Erään paikan hakijoista hänet parhaaksi katsottiin. Sampo pankin luotto-osastolle, jossa soittelet. Tuttu ääni vastaa sulle, kun sä lainaa pitelet. Mä en anna, pettyneenä nyt sä luurin paikoilleen. Mä en anna, mä en anna, paikkaa sopivampaa tuskin löytäni pois nimelleen. Mä en anna, mä en anna, pettyneenä nyt sä luurin paikoilleen. Mä en anna, firman juhlissa hän vihdoin